Hyvää huomenta, ystävä. Tämän päivän otsikkona lukee palkka. Viime ihmiset voitaisiin olla tyytyväisiä minkälaiseen palkkaan tai minkälaiseen pankkitilisaldoon. Raamattu puhuu siitä, että suuri voitto on jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa. Joku viisas on sanonut niin, että ei se ole rikas, jolla on suuri omaisuus, vaan se, jolta ei puutu mitään. Olemme puhuneet tällä viikolla, kuinka rahan himo on kaiken pahan alkuja juuri, pitääkö tämä paikkansa. No se meidän täytyy kunkin itse ratkaista ja tutkia sydäntämme. Luukkaan evankeliumissa sanotaan. Mutta Jumala sanoi hänelle, sinä mieletön, tänä yönä sinun sielusi vaaditaan sinulta pois. Kenelle sitten joutuu se, minkä olet hankkinut. Niin, kenelle joutuu sitten se, minkä olet hankkinut? Ollaanko me todella pysädytty tämmöisen ajatuksen eteen? Kilpailusta puhutaan paljon raamatussa ja hebrealaiskirja viittaa tässä kilpailussa vaivan ja ahdistuksen kilpailuun, konfliktiin, kiistaan ja taisteluun ja kilpailuun. Ja tässä taistelussa, niin me joudutaan, jos me keskitytään rahaan ja maalliseen, niin silloin me juostaan niin täyspakkaus selässä raamatun mukaan. Meidän tulisi pystyä riisumaan kaikki, mikä painaa. Mikä meitä sitten painaa? Useimmiten huolet rahasta. Ja Raamattu vielä puhuu siitä, että tämmöinen huoli, niin sanotusti synti, niin on elämän ohi ampumista. Elämä menee ohi ja ei jää mitään hyvää jäljelle. No niin, eli siis ollaan puhuttu siitä, että rahan himo on kaiken pahan alkuja juuri. Miksi? No kyllä, me ymmärretään kaikki, että se tuottaa itsekeskeistä maailman keskittymistä ja koskaan sitä ei saada tarpeeksi. Se vie kaiken keskittymiskyvyn muusta ja tämän ainakin itse tiedän yrittäjänä, entisenä yrittäjänä. Rahan avulla me tavoitellaan asemaa ja suuruutta ihmisten edessä, mutta Jumalalle tämä ei merkitse mitään. Luukas 16 sanoo, te juuri olette ne jotka teette itsenne vanhurskaiksi ihmisten edessä, mutta Jumala tuntee teidän sydämenne, sillä mikä ihmisten kesken on korkealta, se on Jumalan edessä kauhistus. Ystävä, tänään saadaan heittäytyä Jumalan varaan ja hän lupaa pitää meistä huolen. Hän pitää huolen taivaan linnuista ja hän sanoo, että sinä olet paljon arvokkaampi kuin taivaan lintu. Jätetään tänään murheet Jumalan käsiin. Älkää mistään murehtiko, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään. Riittää kullekin päivälle oma vaivansa. Näin siis Jumalan sana opettaa Matteuksen evankeliumissa. Hyvää päivän jatkoa sinulle.